Okei, tervetuloa seuraamaan hääkuvausluentoa. Kuinka moni on päässyt joskus kuvaamaan häitä tai haluaisi kuvata? Joo, no niin, kiva. Tiedätte sitten, minkälaisesta touhusta on kyse. Mulla on tässä nyt muutama dia ja käydään läpi aika paljon mun ottamien kuvien kautta tätä hääkuvausta. Katsotaan vähän, että mitä kaikkea pitää ottaa huomioon, mitä on hyvä muistaa, miten pääsee alkuun tässä hääkuvausuralla. Ja tosiaan hääkuvaus on yksi haastavammista jutuista ja tilanteista, mihin kuvaaja voi joutua. Jossain kohtaa luultavasti jokaiselle tulee pyyntöjä, että hei, että mä oon huomannut, että sä oot kuvannut ja osaat kuvata, tulisit sä kuvaamaan meidän häät. Ja luultavasti aika moni suostuu, ainakin mä oon semmonen, että mä heti niin kun oon silleen, että kyllä tuun heti mukaan, vaikka en olisi ikinä ennen tehnyt edes asiaa. Ja joskus se koituu ehkä vähän haasteeksi, mutta hyvällä valmistautumisella kaikesta selviää. Ja tosiaan häät on hääparille yksi elämän tärkeimmistä päivistä. Sen takia tämä on hääkuvaajalle ja kelle tahansa kuvaajalle todella vastuullinen tehtävä. Sä et voi lähteä täysin kylmiltään kuvaamaan ja luottaa siihen, että kyllä se varmaan menee näin todella hyvin, vaan tosiaan hääpari odottaa, että ne saa ihanat muistot siitä päivästä sun kuvien kautta. Ja sen takia on hirmu tärkeää, että sä oikeasti panostat siihen ja tiedostat sen, miten tärkeässä osassa sun käyttäytyminen ja kuvaaminen on siinä päivänä. Mitä pitää ottaa huomioon, niin on se, että sä et oikeastaan voi lähteä hauhuilemaan sinne häihin, kirkkoon tai potrettien ottamiseen, vaan sun pitää alun perin tietää, mitä sä aiot tehdä ja miten sä sen teet. Pitää olla valmiina kaikissa tilanteissa. Siellä ei ole hirveästi varaa miettiä, että mitähän tässä nyt tapahtuu seuraavaksi, vaan koko ajan pitää olla skarppina ja seurata niitä tilanteita, mitä tapahtuu. Häissä on monia sellaisia tilanteita, mistä hääpari haluaa saada niitä muistoja. Sieltä löytyy ihan heti kirkosta lähtien, aina morsiamen alttarille saattamisesta asti, aina siihen ensisuudelmaan siinä alttarilla ja sitten taas kirkosta poistumiseen. Juhlissa tietysti kaikki kättelyt, kaikki yksityiskohdat, ehkä häätanssi, kakun leikkuu, ja se on todella ikävää, että jos hääkuvaaja on vähän pihalla siitä, että missä vaiheessa mitäkin tapahtuu. Sen takia kannattaa alkuun ainakin mielellään käydä muutamissa häissä ihan vieraana, tai sitten sillä tavalla, että ottaa hihasta jotain vähän kokeneempaa hääkuvaajaa ja kysyy, että hei, pääsisinkö mä sun mukaan katsomaan vähän, että miten tämä homma toimii. Ja tosiaan siinä vaiheessa, kun joku hääpari sit lähestyy tällä kysymyksellä, että kuvaisit sä meidän häät, niin kannattaa tehdä selväksi se, että minkälaista hääkuvauspakettia ja palvelua sä tarjoat. Jos sä oot ihan aloittelija, niin kannattaa tehdä todellakin selväksi, että hei, että sä oot vasta ehkä treenaamassa, sulla ei ole hirveästi kokemusta tästä. Jos on hääparille okei, niin se on todella hyvä juttu. Mutta sitten hääparin on oltava myös tietoinen siitä, että sä et ehkä voi taata ihan samanlaista tasoa, mitä sitä ammattikuvaajat. Ja myös ammattikuvaajien yleensä, kun hääpari valitsee kuvaajia, ne käy läpi hirvittävän monen hääkuvaajan portfolio, katsoo kuvia läpi, yrittää rankata sieltä mieleisensä kuvaajan. Ja monilla hääkuvaajilla täytyy sen takia olla yleensä mahdollisimman kattava portfolio, jotta hääpari saa selvän kuvan siitä, että minkä tasosta, minkä tyylistä juttua he on tältä kuvaajalta saamassa. Yksi tärkeimmistä jutuista hääkuvaamisessa on se, että kannattaa pitää jonkinlainen hääkuvauspalaveri sen hääparin kanssa ensi alkuun. Se on hirvittävän tärkeä tilanne ja hyvä mahdollisuus tutustua siihen hääpariin. Siinä pääsee vähän tutustumaan ja katsomaan, että mitä se hääpari oikein toivoo, minkälaisia juttuja he haluaa, että kuvataan,
voitte listata yhdessä niitä tilanteita, mitä heidän mielestään ei saa missata siinä päivänä. Pääsette myös vähän siinä kasvokkain tutustumaan, niin sitten hääparille on myöskin rennompaa siinä hääpäivänä. Ei tarvitse jännittää niin paljon sitä, että minkälainen kuvaaja siellä nyt on, vaan tulee semmoinen fiilis, että he voi olla ihan omina rentoina itsenään ja nauttia siitä päivästä ja voi jättää sen stressaamisen sitten sille hääkuvaajalle. Sitten siinä vaiheessa, kun häät lähestyy, olette lähdössä kuvaamaan ja teillä on yleensä varmaan pää aika tyhjänä siitä, että mikä teidän tyyli on, mitä te lähdette kuvaamaan. Kannattaa katsoa referenssikuvia muilta kuvaajilta. Voitte surffailla portfolioissa, selata sieltä erilaisia portretteja, erilaisia juhlakuvia, katsoa vähän, että mitä muut on tehnyt ja yrittää suunnitella sitä teidän omaa kuvaamista sit sen mukaan. No sitten mitä tosiaan kuvata silloin hääpäivänä? Tosiaan tarvittaessa voit tehdä listan siitä kaikista niistä asioista, kaikista tilanteista, mitä tulee vastaan. Ja yrittää sitten pitää sitä listaa mukana hollilla koko ajan, jotta sieltä voi luntata sitten, että eihän mikään kovin tärkeä juttu mennyt ohi. Monesti riippuu tietysti siitä, että minkälaisen hääkuvauspaketin ja palvelun tämä hääpari haluaa. Monet haluaa nykyään ehkä tällaisen dokumentaarisen kuvaamisen, tarkoittaen sitä, että aloitetaan heti aamulla valmistautumisesta, edetään sen jälkeen portretteihin, siihen itse vihkimiseen, hääjuhlaan. Parhaimmillaan kuvauspäivä saattaa kestää 12 tuntia ja siinä täytyy tosiaan olla aika skarppina koko ajan. Se ei todellakaan ole mitään kamalan helppoa huvia, joten ei kannata ajatella, että jes, että nyt mä pääsen juhlimaan ja fiilistelemään näitä häitä, vaan se on kyllä kuvaajalle ihan täyttä duunia koko ajan. Ja tosiaan valmistautumisessa yleensä morsian haluaa, että häntä seurataan koko aamun. Jossain tapauksessa hääpari toivoo, että sä ehtisit loikkia koko ajan siinä sekä morsiamen että sulhasen välillä ja kuvata kaiken mahdollisen. Niissä tilanteissa mä yleensä sanon, että kannattaa tilata 2 kuvaajaa sitten, jotta on sitten koko ajan joku seuraamassa molempia. Tässä on muutama esimerkkikuva näistä valmisteluista. Yleensä hääpari toivoo ja varsinkin morsian toivoo, että kiinnitetään huomioon kaikenlaisiin yksityiskohtiin, otetaan mahdollisimman paljon tilannekuvia ja sellaisia kuvia, joista välittyy se fiilis. Sitten juhlassa tai ennen juhlaa on hyvä ottaa portretteja, kaikenlaisia ryhmäkuvia. Ja varsinkin ryhmäkuvissa olen huomannut sen, että se on aikamoista organisointia, aikamoista delegointia, että miten saadaan iso ryhmä järjestymään. Varsinkin jos halutaan isompia portretteja, halutaan koko sukukuvaan, halutaan parhaimmassa tapauksessa koko juhlakansa sinne kuvaan. Siinä vaiheessa yleensä jo hääpalaverissa kysyn sitä, että onko bestmanit, onko kaasot käytettävissä siihen, että he sitten organisoi tätä ja huutelee sieltä tarvittaessa ohjeita, järjestää sen juhlaväen siihen kuvaan, että mä pystyn sitten keskittymään siihen kuvan sommitteluun, asetusten säätämiseen, kaikkeen mahdolliseen muuhun sälään. Sitten itse portreteissa myöskin kaasojen ja bestmanien ja muiden mahdollisten avustajien käyttäminen on todella suureksi avuksi. Siinä yleensä mä pyrin esittämään hääpalaverissa toiveen, että varattaisiin portrettien ottamiselle reippaasti aikaa, mielellään semmoinen tunnin verran, että sitten ehtii ottaa erilaisia kuvia, koska jos sitten käy niin kuin yleensä käykin, että hääpäivänä sitten aikataulut venähtää aika pahasti ja yleensä joskus olen kuvannut myös sille, että on 10 minuuttia aikaa, että nyt otetaan portretit. Ja se sitten, kyllä se onnistuu, mutta se on aina vähän haastavaa ja sitten jälkeenpäin tulee hääparilta ihmettelyä, että hei, että eikö näitä kuvia ollutkaan enempää, että he haluaisivat valita vähän laajemmasta joukosta sitten nämä viralliset portretit, mutta siinä ei ole paljon mitään tehtävissä enää, joten siksi kannattaa yleensä aina vaatia, että varataan mahdollisimman paljon aikaa sille kuvaamiselle. Ja tosiaan sielläkin nämä avustajat on äärimmäisen tärkeässä osassa. Ne saa hääparin rentoutumaan, jos siellä on tuttu bestman tai tuttu kaaso pitämässä huolta ja naurattamassa ja korjaamassa asentoa. Ja muutenkin
auttamassa. Ja se auttaa myös kuvaajaa todella paljon, että usein nämä bestmanit ja kaasot tuntee sen hääparin sen verran hyvin, että he osaa sitten kertoa, että mikä asento näyttää hyvältä. Ne pystyy myös tarkkailemaan sitä hääparia ja katsoa, että onko hiukset nyt hyvin, onko vaatteet hyvin, mikä mättää. Ja yleensä tulee myös hyviä ehdotuksia sieltä, että mitä kannattaa kuvata ja miten se hääpari näyttää entistä paremmalta niissä kuvissa. Ja tosiaan portrettien ottamisessakin on valttia se, että etukäteen katsoo vähän sitä, että minkä tyyppisiä portretteja muut on ottanut. Että hakee sitä inspiraatiota netistä muiden kuvaajien sivuilta. Voi myös itselleen vaikka kännykkään tai jos on joku tabletti käytössä, niin pystyy sinne tallentamaan tällaisia inspiraatiokuvia, jotta sitten siinä portrettien ottamishetkellä ei tarvitse ruveta miettimään sitä, että niin tosiaan, että minkälaisia kuvia mä nyt oikein ottaisin. Siihen tuhraantuu liikaa aikaa ja usein se stressaa myös hääparia, että jos kuvaaja ei nyt oikein ole tehtäviensä tasalla siinä. Sen takia on ihan äärimmäisen hyvä, että on aina takataskussa vaikka muutama kuva, josta voi sitten luntata vähän, että okei, että mäkin voisin kokeilla tämän tyyppistä ja tällainen asento näyttää nyt hyvältä. Ja totta kai sitten hääparilta kannattaa kysyä jo siinä palaverivaiheessa, että minkä tyyppisiä portretteja he haluaa. Usein monet hääparit on nykyään tosi tietoisia siitä, että minkä tyyppisiä kuvia voidaan ottaa ja mitä he haluaa. On kaiken maailman Pinterestit ja tosiaan muiden valokuvaajien portfoliot, joita morsiamet yleensä selaa aika innoissaan ja kurkkii sieltä, että minkä tyyppisiä kuvia he vois haluta sinne omiin häihinsä ja omiin juhliinsa. Monesti kuulee jo heti siinä hääpalaverissa tai kuvausta varattaessa, että hei, että ethän sä nyt ota tämän tyyppisiä kuvia, että he ei tykkää näistä yhtään, vaan että he toivoo nimenomaan tällaisia kuvia. Ja siinä sitten tietysti jokainen ammattilainen kuuntelee sitten hääparia ja hääparin toiveita, koska se on heidän päivänsä. Ja se on jokaisen hääkuvaajan tehtävä, että toimittaa hääparille mieleiset kuvat. Siinä portrettien ottamistilanteessa saattaa monesti olla niin, että sitä hääparia jännittää aika paljon. Häät on kuitenkin sen verran tärkeä päivä. Sitä on valmisteltu parhaimmassa tapauksessa useampi vuosi. Sitä on stressattu hirveästi, sitä on odotettu hirveästi. Ja se sitten kaikki se jännitys, kaikki se stressi purkaantuu siinä hääpäivänä. Sen takia portrettien ottamistilanteessa ja muutenkin koko siinä hääpäivänä niin ei ole sen hääparin asia stressata enää siitä kuvaamisesta, vaan heidän pitäisi antaa olla mahdollisimman rennosti. Monesti hääparit sanoo usein siinä kuvauspalaverissa tai sitten jo aikaisemmin sähköpostilla tai puhelimessa, että he ei yhtään ole kyllä sellaisia kuvattavia ihmisiä, että he ei itse asiassa viihdy kameran edessä ollenkaan, että miten heistä saa sitten mahdollisimman hyvät kuvat. Ja se on osa kuvaajan ammattitaitoa, että pystyy saamaan sen hääparin mahdollisimman rentoutuneeksi siinä kuvaustilanteessa. Et ei tule sellaista, että kuvaaja on hiljaa eikä sano yhtään mitään ja odottaa vaan, että hääpari sitten jotenkin siitä onnistuu. Totta kai on monia pareja, jotka vaikka sanoo alun perin, että he ei nyt osaa olla kameran edessä, niin onkin yhtäkkiä tosi luontevia siinä. Mutta valtaosa pareista kaipaa ohjausta aika paljon. Sen takia on hyvä treenata jo etukäteen sitä, että missä asennoissa saa parhaimmat kuvat, mitkä jutut toimii siinä portrettissa, mitkä jutut ei toimi. Sen takia on just hyvä katsoa näitä referenssikuvia. Ja usein se, mikä saa hääparin rentoutuun parhaiten, on se, että pyytään vaikka katsomaan niin kuin toisiaan silmiin. Siinä unohtaa sen jännityksen, unohtaa tavallaan sen kuvaajan läsnäolon. Pari keskittyy toisiinsa, siinä tulee parhaimmat ja luontevimmat kuvat. Samoin tietysti huumorin käyttö on semmoinen tosi hyvä juttu, mitä ei saa unohtaa, koska jos kuvaaja on kamalan vakavana ja hiljaisena siinä, niin siinä ei tietysti hirvittävän sellaista rentoa ja mukavaa fiilistä tule, vaan siinä on koko ajan semmoinen pieni jähmeys ja jännitys kaikilla. No sitten tosiaan portretit yleensä pyydän hääparia ajoittamaan sillä tavalla, että otettaisiin ne ennen vihkimistä, jotta sitten ei tule sen jälkeen mitään kiirettä. Ja totta kai niitä voi ottaa sit missä vaiheessa päivää myöskin, ja riippuen tosiaan hääparin aikataulusta, mutta sitten portrettien jälkeen tai valmistautumisen jälkeen seuraava vaihe on tietysti sitten kirkossa. Ja mitä kirkossa
pitäisi kuvata. Moni saattaa miettiä sitä, mitä pitää ottaa huomioon. Ensinnäkin, jos on mahdollista, niin kannattaa etukäteen käydä tutustumassa siihen kirkkoon, jotta tietää vähän, että minkälainen paikka se on, miten se valaistus toimii siellä. Mä itse tykkään kuvata mahdollisimman paljon luonnonvalolla, ja kirkossa mä koen salamat aika ikäviksi jutuiksi, mutta kun on mahdollisimman herkkä runko- ja valovoimaiset linssit, niin sitä pärjää kyllä todella pitkälle pimeissäkin paikoissa. Ja yleensä hääpari, mitä kuvia he toivoo kirkosta, niin on yleensä jonkinlaista yleiskuvaa. Sitten tietysti nämä tärkeimmät jutut, eli kun morsian saatetaan sinne alttarille. Sitten alttarilta tietysti muutamia kuvia sieltä. Sormusten laittaminen on yksi tärkeä, mitä ei mielellään saa sitten oikein missata. Muuten saattaa tulla hääparilta vähän kritiikkiä sen jälkeen. Samoin sitten yleiskuvaa vieraista toivotaan myös, ja yksityiskohtia myös sieltä kirkosta. Ne on usein varsin haluttuja. Samoin yksityiskohdat juhlapaikalta on sellaiset hirvittävän tärkeät kuvauskohteet. Silmä yleensä harjaantuu mitä enemmän kuvaa siihen, että minkä tyyppiset kuvat toimii parhaiten, mitä kaikkea mahdollisesti hääpari haluaa. Eli kokemus ja mitä useammin kuvaa, niin sitä enemmän sitten tietää, että mitä kaikkea kannattaa ottaa huomioon. Mutta yleensä tosiaan kaikenlaiset koristelut, kaikki yksityiskohdat siellä paikalla. Hääpari on kuitenkin viettänyt hirvittävän paljon aikaa miettien sitä, että miten sen juhlapaikan saisi mahdollisimman kauniiksi. Ja se on ikävää, että jos siitä ei sitten loppupeleissä jää yhtään kuvaa tai muistoa käteen. Sitten tietysti morsian yleensä, vaikka ei hääpalaverissa välttämättä sanokaan, että haluaisi itsestään kuvia. Monet on usein sen verran vaatimattomia, että ei sitten viitsi mainita tai ei tule mieleen. Mutta sitten usein hääpäivän jälkeen tulee sitten kyselyitä, että hei, että onko sulla muuten yhtään yksittäiskuvaa minusta. Ja niitä kannattaa tosiaan pyrkiä ottamaan joko ihan tietoisesti sille, että ohjaa morsianta, että nyt otetaan nämä yksittäiskuvat sinusta. Tai sitten ihan näpsimällä niitä sinne päivän aikana. Tämäkin kuva itse asiassa syntyi just silleen, että ihan puolivahingossa, että morsian ei oikeastaan edes tajunnut, että häntä kuvattiin, vaan sattui just oikealla hetkellä katsomaan siihen kameraan ja sain otettua tällaisen kivan otoksen, josta morsiankin tykkäsi hirveästi ja kiitteli sit jälkikäteen, että olipa muuten hyvä, että osuin just oikeaan aikaan paikalle. Muutenkin se ajoitus on hirvittävän tärkeä. Koko ajan pitäisi olla skarppina, koko ajan pitäisi olla havainnoimassa sitä, mitä tapahtuu. Ja mielellään tosiaan vielä siten, että voi vaihdella niitä kuvakulmia. Aina ei tarvitse ottaa sitä suoraan tästä silmän korkeudelta sitä kuvaa, vaan sitä voi käydä vähän matalammalta ottamassa, voi kyykistyä. Hääkuvaajalla kannattaa sen takia olla mahdollisimman hyvät työvaatteet, sellaiset, missä pystyy liikkumaan jonkin verran. Miehillä tietysti helpompaa, naisilla vähän joutuu kikkailemaan, että miten saada sellaiset juhlavaatteet, joissa pystyy liikkumaan mahdollisimman paljon. Sitten yksityiskohtien ja tällaisten virallisten otosten jälkeen niin tärkeitä on tällaiset yleisluontoiset juhlakuvat, kaikki tilanteet. Yleensä kuvaajan pitäisi olla mahdollisimman skarppina siellä seuraamassa, että missä tapahtuu, ja usein voi pyytää myös etukäteen jo kaasoja tai bestmaneja kertomaan siitä päivän aikataulusta, infoamaan, että missä tapahtuu ja mitä tapahtuu milloinkin, mihin aikaan, jotta sitten pystyy olemaan tilanteen tasalla, eikä tosiaan jää huomiotta tai huomaamatta siinä ne tärkeimmät tilanteet. Ja usein kannattaa tosiaan räpsiä mahdollisimman paljon kuvia siellä. Mieluummin niin päin, että on enemmän tai liikaa kuvia kuin se, että sitten jotain olennaista puuttuu sieltä. Ja siinä kun kuvaaja pyörii vieraiden joukossa, niin siellähän sitä löytyy sitten näitä tilanteita, tulee kaikenlaista hauskaa. Siellä kaveriporukka saattaa nauraa, on hauskaa juttua tiedossa. Ja vitsin vääntöä sun muuta tai jotain muita tilanteita, niistä saa aina tosi kivoja kuvia. Ja hääpari tosiaan toivoo usein myös sitä, että on paljon kuvia näistä vieraista, on kuvia niistä hetkistä ja tunnelmista, mitä siellä hääpaikalla ja juhlassa tapahtuu. Eli ei pelkästään sitä, että kuvataan pelkästään hääparia, vaikka totta kai sekin on
hyvä pitää mielessä, että on hyvä, että sieltä hääjuhlan jälkeen löytyy sit muutama kuva myös siitä itse hääparista. No sitten, että miten tosiaan kuvata, sitä varmaan miettii usein, että miten mä nyt saisin ne mahdollisimman loistavat hääkuvat. Mitä mä teen, miten mä saisin mun kuvat miellyttämään sitä hääparia, miten mä saisin ne kuvat miellyttämään itseeni, miten se käytännössä oikein tapahtuu. Ensinnäkin yksi tärkeä sääntö on se, että kannattaa valmistautua ihan äärimmäisen hyvin. Eli ei sillä tavalla, että lähtee 10 minuutissa aamulla kiireessä sinne hääpaikalle tekemättä yhtään mitään, vaan että aloittaa sen valmistautumisen hyvissä ajoin jo silloin edellisenä päivänä, lataa kameran akut, katsoo kaikki kameratarvikkeet valmiiksi. Mä itse käytän 2 kameraa, niin kuin varmaan suurin osa tällaisista ammattilaistason hääkuvaajista, jotka tekee sitä työkseen ja on tehnyt enemmänkin. Kukaan ei lähde tai uskalla lähteä yhdellä kameralla, koska jos sille kameralle sattuu jotain, niin se päivä on auttamatta pilalla. Eli 2 kameraa vähintään mielellään. Ja mielellään tietysti myös sellainen kamera, jossa on sitten 2 paikka 2 muistikortille, koska 2 muistikortille kuvaaminen takaa sen, että vaikka toinen muistikortti sitten hajoaisi tai tapahtuisi jotain, niin sitten toisella on ne kuvat tallessa. Ja tosiaan yksi tärkeimmistä säännöistä siinä, sit kun lähdetään sinne hääpaikalle kuvaamaan, on se, että kuvaajan pitäisi pyrkiä olemaan mahdollisimman huomaamaton. Monesti hääpari häiden jälkeen, kun toimitan kuvia, niin ne miettii, että miten ihmeessä sä oot ehtinyt tähänkin paikkaan, että he ei nähnyt yhtään mua missään. Ja siitä mä tiedän, että mä oon onnistunut äärimmäisen hyvin, koska kuvaajan tehtävä on se, että pystyy olemaan mahdollisimman huomaamattomasti siellä paikalla. Ei häiritse vieraita, ei häiritse sitä juhlan kulkua, vaan hoitaa sen homman niin kuin pitääkin sieltä taustalta, mutta kuitenkin sillä tavalla, että on yleensä aina siinä keskipisteessä kuvaamassa sen, mitä pitääkin. Ja tosiaan huumorista sanoin jo aikaisemmin, että sitä kannattaa käyttää. Ja se on myös portrettienottohetkellä aika tärkeä juttu. Tässä Bestmanit hoiti huumoripuolen aika mukavasti, että heille tuli idea, että he itse asiassa voisi tehdä tällä, että he kurkkaa tuolta kulman takaa. Ja tässä tosiaan Bestmanit oli äärimmäisen tärkeässä osassa. Hääkuvaajan on hyvä osata ohjata ihmisiä, ohjata sitä, että mitä tapahtuu, miten tulee parhaimmat asennot, miten tulee parhaimmat ilmeet, miten kannattaa katsoa kameraan, kannattaako katsoa ollenkaan. Sitä ihmisten ohjaamista kannattaa harjoitella jo vaikka jonkun kaverin kanssa aikaisemmin kotona, katsoa vähän, että mikä toimii. Ja yleensä tässäkin auttaa se, että yrittää toimia mahdollisimman huomaamattomasti siinä. Tämäkin itse asiassa on napattu silleen puolivahingossa, että ohjasin näitä kyllä henkilöitä tähän asentoon, mutta sitten räpsin siinä itsekseni kuvia, taisin jutella välillä jotakin mukavaa siinä ja he tavallaan unohti sen, että he on kuvattavana. Ja sitten tuli aika mukava tämmöinen tilannekuva. Eli tosiaan siinä kun räpsii niitä kuvia, niin kannattaa muistaa se, että välillä voi myös höpötellä niille kuvattaville jotakin. Et siinä tavallaan unohtaa sen kameran olemisen siinä välissä. Ja tosiaan yksi tärkeä juttu on, että älä pelkää. Usein monet aloittelevat hääkuvaajat miettii sitä, että mitä jos mä epäonnistun. Se on aika inhottava pelko ja sitä ei tosiaan kannata pelätä. Esimerkiksi just se, että jos kuviin tulee kohinaa, jos on tosi pimeä hämärä paikka, niin monet on sitä mieltä, että ai hitsi, että heillä ei ole salamaa mukana, näistä kuvista ei nyt tule oikein mitään. Mutta itse asiassa semmoinen pieni kohina ja rakeisuus on pelkästään hyväksi. Sitä jopa tavoitellaan ja monet lisää jopa sitä jälkeenpäin kuviin. Tässä esimerkiksi hääpari oli äärimmäisen tyytyväinen tähän kuvaan, vaikka tämä ehkä mun mielestä ensin oli vähän siinä ja siinä, että viittinkö toimittaa ollenkaan. Tuntui, että oli vähän liian rakeinen ja näin, mutta itse asiassa toimi äärimmäisen hyvin. Ja yksi hyvä keino on aina kääntää mustavalkoiseksi. Kaikki näyttää hyvältä siinä vaiheessa. Samoin sitten sellaiset tilanteet, missä tuntuu siltä, että okei, että kamera on tärähtänyt tai tarkennus on ihan väärässä paikassa,
Yleensä sellaisia kuvia ei tee mieli toimittaa asiakkaalle, mutta varsinkin aloittelevilla hääkuvailla saattaa usein olla se tilanne, että oikeasti niitä käyttökelpoisia kuvia olisi vaan tosi vähän, ja sitten loput on just tärähtäneitä tai sellaisia, että tarkennus on missä sattuu. Tässä nyt esimerkiksi on yksi tämmöinen vahinkolaukaus, joka sitten lopulta näyttikin oikeastaan todella kivalta. Ja hääpari oli taas erittäin tyytyväinen ja julkaisi heti Facebookissa, että katsokaa miten upea kuva. Eli ei koskaan kannata pelätä sitä, että miten ne kuvat menee, miten ne onnistuu, vaan ihan rohkeasti kokeilla, katsoa. Ja mustavalkoisuus tosiaan toimii aina. Sitten kuvien käsittelystä nopeasti muutama sana. Siitä löytyy erilaisia koulukuntia, jotkut on sitä mieltä, että ei kannata käsitellä ollenkaan, että luonnollisuus on se juttu, mitä kannattaisi vaalia. Mä itsekään en tykkää hirvittävästi käsitellä kuvia, tykkään mennä aika luonnollisella linjalla, mutta kuitenkin jonkinlaista pientä säätöä tehdä niihin kuviin. Tässä on esimerkkinä yksi raakakuva itse asiassa tästä samasta seinällä näkyvästä kuvasta. Näyttää raakakuvana ihan kivalta, oikein mukava tämmöinen kesäinen fiilis, mutta sitten mä kaipasin siihen kuitenkin jotain pientä ja tein siihen pienen tällaisen värisäädön. Itse tykkään noista VSCO-preseteistä, niitä kannattaa ladata omalle koneelle. Itse käsittelen näitä kuvia Lightroomilla, sillä pääsee tosi pitkälle. Photoshopiin en koske oikeastaan ikinä, ellei sitten tarvitse kuvasta poistaa jotain tai tehdä jotain muuta tarkempaa pientä. Mutta yleensä Lightroomilla pärjää tosi pitkälle. Ja siinä VSCO-presetit toimii äärimmäisen hyvin. Ja tässäkin säätö on hyvin maltillinen, hyvin pieni, mutta se kuitenkin tuo ihan erilaista tunnelmaa, ihan erilaista syvyyttä siihen kuvaan. Kaiken kaikkiaan hääkuvaaminen on semmoinen juttu, mikä koostuu todella pienistä osa-alueista. Pienillä jutuilla pystyy tekemään yllättävän paljon, ja sitä ei todellakaan kannata pelätä, että ai kamala, että mä en ole ikinä tosiaan kuvannut häitä, mä en osaa yhtään tai tiedä yhtään mitä pitää tehdä. Mutta kannattaa lähteä rohkeasti kokeilemaan, ja tosiaan mielellään kysellä vaikka vinkkejä etukäteen sitten kokeneemmilta kuvaajilta, tehdä vähän listaa siitä, että mitä ja miten mä nyt lähden kuvaamaan, katsoa vähän sitä, että minkälaiset välineistöt sulla on, millä sä mieluiten lähdet kuvaamaan. Mä itse tosiaan 2 kameralla yleensä pärjään. Linssit vähän vaihtelee, yleensä tykkään tällaista vähän laajemmasta, käytän 35 millistä. Sitten toisena saattaa olla vaikka sanoisin, että 24-70 tai sitten saattaa olla 70-200 lasi. Niillä usein pärjää todella pitkälle. Myös 85 millinen on semmoinen mun lemppari, mitä tykkään käyttää tosi paljon. Mutta mä luulen, että jokaiselta löytyy välineistöä kyllä hyvään hääkuvaamiseen. Se ei todellakaan ole mikään semmoinen tekniikka tai välinelaji, vaan enemmänkin se, että sulla on se tunne ja halu taltioida se päivä. Että sä oikeasti oot mukana koko sydämellä niissä juhlissa, niin sillä tavalla syntyy ne parhaimmat kuvat. Et itse asiassa sitä tekniikasta ja teknisestä puolesta ei tarvitse välittää niin paljon. Ja tosiaan, jos ei löydy salamalaitteistoa, niin ei hätää, koska en mäkään niitä käytä oikeastaan ikinä. Tässä vaiheessa kello on vissiin mennyt jo sen verran pitkälle, että mun luento alkaa loppumaan, mutta onko teillä jotain kysymyksiä? Voin vastailla, jos on, tai voitte tulla juttelemaan, jos sieltä. Joo, se on aika totta, että jos menee siihen naaman eteen kameran kanssa, niin kaikilla tulee helposti tietty poseerausilme, ja mikä ei näytä yleensä kuvissa kauhean hyvältä tai luontevalta, mutta yleensä aika yllättävän hyvin sit siinä päivän aikana pystyy jotenkin tekemään itsensä huomaamattomaksi, että ihmiset keskittyy enemmän siihen juhlintaan ja sitten pystyy ensin sieltä kauempaa ottamaan niitä kuvia, varsinkin jos on pitkät zoomit, niin pystyy sitten sieltä tähtäilemään. Tai sitten yleensä on käynyt kyllä just niin, että sitten varsinkin siinä juhlan kuluessa niin ihmiset ei välitä eikä huomaa oikeastaan sitäkään, että mä menen ottamaan tosi läheltä sitä kuvaa. Et kyllä ne suomalaisetkin tosiaan
viihtyy siinä kameran edessä loppujen lopuksi. Mutta se on osa sitä ammattitaitoa ja se kehittyy siinä tosiaan kuvatessa, että miten pystyy olemaan siellä hääjuhlassa häiritsemättä ja sillä tavalla huomaamatta. Sitä kannattaa lähteä kokeilemaan, mutta yllättävän hyvin se sujuu. Yes. Joo, kiitoksia.